Moi kaikki! Videopostausta ajattelin tehdä teille nyt, koska kuvat unohtui ihan kokonaan ottaa tältä päivältä. Ja sitten kun mulla ei vielä, tai mun osalta ei ole tullut tätä videopostausta vielä ollenkaan, niin ajattelin tän nyt teille toteuttaa. Mutta siis mä tulin just hetki sitten tuolta tanssista. Ja tanssin jälkeen me käytiin syömässä tuolla Subwayssa, kun me ei oltu ehditty syömään koulun jälkeen mitään, niin siellä käytiin tuolla Warehouseissa. Ja sit sieltä mun lähti sellaiset yhdet ihan perus nää ugit mukaan. Näitä mä oon katsellut nyt tuolla Spiritissäkin, mutta niitä ei oo ikinä ollut mun oikeat koko, niin nyt oli mun koko ja oli vaan 19 €, niin lähti mukaan. Siellä oli vielä hirveästi kaikki ihan niin nilkkureitakin, mitä olisi ollut ihana ostaa, mutta ne jäi vielä kauppaan sinne oottelemaan. Kun nyt on niin hirveän liukat kelit, niin vähän turha ostaa tuollaisia niinku korkkareita. Niillä on sitten ihan nilkat nyrjähtää tuolla, kun liukastelee. Mutta sitten päivän asulla mulla oli tänään niin ihan tämmöiset tummat farkut. Mä voin näyttää. Eli tummat farkut. Tässä kuvassa nyt näyttää ihan mustilta. Ja sitten tämmönen pontso, mikä on näkynytkin muutaman kerran noissa päivän asuissa. Ja sitten oli, koulussa oli semmonen musta laukku mulla, mutta sitten tanssiin mä laitoin tän uuden laukun. Ja sitten oli sama värinen kaulahuivi kuin toi. Ja sitten oli vielä ihan tällaiset mustat perus nää ugit, mitkä ostin siis lauantaina. Et ihan tämmönen perusvaatetus tänään. Ja siis ei kai mulla on muuta, kun pitäisi alkaa lukea nyt noihin kokeisiin, mitä on tulossa, että tällä viikolla vielä vikat kokeet, niin niihin pitäisi nyt jaksaa vielä tsemppaa kunnolla, niin sitten on vähän sellainen pieni loma, ettei ole noita kokeita. Mutta mä lopettelen tätä tähän, ettei tästä tule kauhean pitkään ja että pääsen lukemaan niihin kokeisiin ja tekee vielä muutamat vikat läksyt. No niin, moikka!